Lore. Miksi tää on suomeks? Oh god, tää sensitivity on massiivinen. Hei! Alas! Cool. Yes. Voinko mä laittaa tämän? Mikä vitun ääni toi jo? Hello. Oh! Jee. Tässä pelissä on happi. Oh, hei teitä. No. Cool. New creature discovered. Detecting sulfur deposits. Mitä vittua? Fuck off. Okei, sä tarvit olla paha, kun sua ei saa kiinni. Sä et tee mitään, hä? Mikä sä oot? Tuun takas. Bitch, hakkaan sut tällä. Mikä sä oot? Hello? Ota tuuppii sua veden alla, cool. Cool. Mikä sinä oot? Ai, satana! Vittu! Pois. Go. Vittu! Not cool, man. Man! Okei, tää on paljon pelottavampi, kun täällä on pimeätä. Mä en enää tykkää. Ne. Hei! Toi jää toiselle päivälle. Mä vittu. Pekka kala! Pekka! En mä halua tappaa Pekkaa. Okei, no Pekka on mun nyt. Okei. Okay. Pekka, hei! Onks pimeätä vielä? Vittu! En mä... No. Ääni soihtu.
Siellä on niitä. No, mennään tänne päin. Mua pelottaa. Tää oli päivällä siedettävä. Mitä vittua tapahtui, kun on pimeät? Speed boost! No okei, ei se anna hirveästi speed boosti. Nää on cooleja, mä rakastan näitä. Pekka! Pekka, sä oot oikeesti... Mä poltin yhden teistä, mutta... Mä kannan yhtä Pekkaa aina mukana, niin tästä lähtee. Pekka on mun... lohdutus. Okei, täällä ei näytä olevan niitä... vittu haita. Me? Vittu, toi näyttää pelottavalta. Mä tiedän, että se on vaan jotain kasvia, mutta ei saatana. Okei, täällä on vähän aurinkoista. Oho! Pois! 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 Fuck man! Tää ei auta. Jatkona. Oi ei. Ei, ei, okei. Älä, älä vittu. Oh! Se hyppii! Oh! Oh, come on, tuu takas. Please. Oh! Oh my god! Wholesome. Vittu, kun mä menen alas, niin se ei oo enää wholesome. Okei, se on houlussa, mutta se ei oo ketä. Vihdoinkin. Okei, mä oon oppinut mitä te ootte. Olennon muna. Ja. Kvartsia, cool. Kulta! Oh! Miljonääri! Mä kuolen tätä menoa. Mistä pääsen? Come on. Mä olin ihan ahne. Mä menen niin pitkään kautta kuin mahdollista. Okei, okay, we good. Ei! Mi... Pekka! No! Pekka! No, mä tarvin uuden Pekka. Arvio syömäkelpoinen. Pekka ei oo syömäkelpoinen. Niin se on tollasta. Cool. Tämä rakastan teitä. Tästä on niin cool mennä. Mä en tarvitse. Toinen Pekka kala, sä pääset vapaaksi. What the fuck? Tää vittua. Pudota, jes. Ei syödä Pekkaa. Tääkö tarkoittaa siis, että... Korjaa. Bzz. Oh my god, mä oon aina niin iloinen, kun mä näen sut. Voinko mä tappaa Pekan tällä? Voinko sä... No! Mikä? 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 Mene, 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 mene! Tuu! Ah!
Älä tapa Pekkaa ensi kerralla. Peli tietää. Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me